Tämän päivän tehokas varaosa- ja korjaamoliiketoiminta vaatii tuekseen parhaat työkalut. Futuresoft-ohjelmistoperhe on autoalan jälkimarkkinoiden johtava järjestelmä. Ohjelmisto auttaa jo yli 1000 alan yritystä ja useita tuhansia käyttäjiä päivittäisessä toiminnassaan. Futuresoftin 15 vuoden jatkuvan tuotekehityksen ja laajan käyttäjäkunnan tuloksena AutoFuture on hioutunut alalle tämän päivän tarpeisiin. Muun muassa AD, AutoAsi, AutoFit, BCS, Fixus ja Osaset luottavat AutoFuture-järjestelmään päivittäisessä toiminnassaan. Ohjelmisto tukee myös monen merkkikorjaamon edellyttämiä vaatimuksia. Järjestelmä sopii niin pienen kuin suurenkin korjaamon vaatimuksiin. Helpot ja nopeat varaosien myyntitoiminnot. Integroidut varaosien osto- ja tilaustoiminnot. Toimittajien varaosaluetteloiden ja hinnastojen helppo käsittely. Ohjelmistoa voidaan laajentaa käyttötarpeiden mukaan. Voit käyttää AutoFuturea joko paikallisesti omalta koneeltasi tai nettiversiona kuukausivelotteisena palveluna. AutoFuture on kustannustehokas ratkaisu yrityskoosta riippumatta. Hinnoittelu pohjautuu käyttäjälisenssien määrään, näin sopeutuen yrityksen kokoon ja mahdollistaen ohjelmiston laajentamisen yrityksen kasvun mukaan. Siirtyminen muista järjestelmistä on tehty helpoksi ja joustavaksi. Vanhasta ohjelmastasi siirretään tärkeimmät tiedot uuteen AutoFutureen käytännössä ilman käyttökatkoksia yrityksessäsi. Futuresoft tarjoaa siirtymisen AutoFutureen avaimet käteen periaatteella.